Morjesta vaan kaikille, se on Kärke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-videota. Ensimmäinen muotinäytös. Mä oon näitä välillä tehnyt näissä live-striimeissä, mutta myöskin halusin tehdä tälleen videon. Voitte olla kanssa on lähdössä toi 1000 V-buksia palkintona. Pistäkää myös tykkäys tälle videolle, jos haluatte, että mä tuun tekemään myöskin jatkossa enemmän näitä muotinäytöksiä. Eli jos saadaan 1000 tykkäystä, niin enemmän näitä näin kanssa. Tulossa voi olla, että kanssa tehdään välillä jotain niinku ruminta skinia ja kaikkea tämmöistä näin. Mutta tässä näin mulla on muutamat noista jäsenistä, YouTube-jäsenistä. Katsotaan niiden kesken, mikä näistä skineistä on kaikista hienoin. Ja chatti tosta noin kanssa sitten katsoa, että pystyy äänestämään. Te äänestät tavallaan, että mikä se kaikista hienoin settari tosta noin on siitä top 5:sta. Aikaisemmin meillä oli ihan sairaan siistää settejä. Toivottavasti nyt kanssa tulee jotain tosi mukavia kanssa. Ehtikää meistä koodia tänne Fortnite, missä on arvostaa suuresti. Ei maksa teille yhtään mitään, koska Epic mulle maksaa sitä koodia sinne. Pistätte paras mahdollinen tapa tukee meitä täysin ilmatteeksi. Mutta joo, mennään tähän itse muotinäytöksen pariin. Ja jos haluatte pistää jotain näitä teidän omia lemppareita noihin kommentteihin kirjoittaa, niin pistäkää ihmeessä. Olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että oletteko samoin linjoilla mun kanssa, että mikä on kaikista hienoin settari. Vai ette, mutta mä oletan ainakin, että täällä tulee jotain ihan hienoja settereitä. Tää pikaksi tosta noin ei oo se mikään täysilemppari. Jos tois ollut vähän eri pikaksi, niin varmaan ois päässyt jatkoon. Itse asiassa mä päästän tän jatkoon. Mä katsoin ekana, että onks toi backblingi sama, mitä toi skini niinku tavallaan siihen itse settiin kuuluu, koska se laskisi noita pisteitä. Mutta se taisi kuitenkin olla eri. Tää kanssa on ihan ok, ei maailman hienoin, mutta päästään vielä ekasta jatkoon. Jos toi olisi toi Black Knightin shieldi, niin ois päässyt jatkoon, mutta ei ollut tällä kertaa. Tää, en mä tiedä, mä tykkään tosta tästä skinistä, mutta mun mielestä toi settari tässä ei oo niin älyttömän hieno. Ihan alright, pistää toi tosta noin jatkoon, ei paha. Tää itse asiassa on aika fiksus settari, ainakin jossain mielessä. Noi, toi skini kanssa oli semmonen, mitä niinku tyli ei oo ikinä edes nähnyt, että ihan semi hyvä. Tää kanssa, tykkään tosta, me päästään ekasta rundista ainakin jatkoon. Tää on muuten kova, mä dikkaan tästä näin, tosta pluspisteet. Jos on just jotain tämmösiä skinejä, mitä ei oo nähnyt melkein ikinä, ja on niistä onnistunut tekemään jonkun hienon kombo, niin siitä ehdottomasti näitä plussapisteitä. Mikä toi? Itse asiassa mä otan ton. Mä melkein päästin toi. Ton kanssa aika siisti. Sama skini mitä meitsillä on. Mä tykkään. Mun oma lemppariskini tästä Fortniteista on tää Wanderskin. Tää on ainakin yksi näistä lemppareista ehdottomasti. Otetaan ekana niinku tää eka rundi justiinsa, että ne kaikista huonoimmat pois. Päästetään aika monta tyyppiä tosta noin jatkoon. Sorry Gootsilla. Melkein päästin jatkoon. Tää on ihan hieno, mutta kun noin kaikki on niinku tavallaan tota dark settiä, niin se just tää laskee. Koska jos on taas samassa settarissa nää kaikki jutut, niin se laskee näitä pisteitä. Ainakin mun silmissä. Et mitä luovempi tavallaan se kombo, niin sitä enemmän myöskin saa niinku siitä tavallaan bonuspisteitä. Meillä on nyt 14 tyyppiä vielä jatkossa, eli meidän pitää vielä päästä aika monesta eroon tästä. Nyt on huomattavasti vaikeampi päästä jatkoon tästä näin. Ihan hyvä yritys. Jos toi pikaksi olisi eri, ehkä olisin päästynyt jatkoon, mutta koska tuo on oma, tai niinku tuossa samasta setteristä toi pikakse. Tää on mun mielestä aika kova setteri. Toi oli myöskin toi, mikä skini, oliks toi Omenin toi pikakseni, yksi näistä ekoista skineistä, mitä mä tykkäsin. Tai mitä mä ostin silloin aikoinaan. Eri backblingi, ehkä olisi päässyt jatkoon. Tästä mä tykkään. Tää niinku on just semmonen skini, mitä sä et näe käytännössä ikinä. Ja ollaan löydetty todella hyvä kombo, tommonen liila kombo. Mä tykkään tosta, jos tulee in-gameissa vastaan, niin pointsit semmoselle. Melkein haluan päästä jatkoon, mutta ei aivan kuitenkaan. Ihan hyvä settari, heitetään vielä. Pistetään. Mä en tykkää tosta backshieldistä tosta ihan hirveän paljon. Tää kanssa jatkoon. Meillä on nyt 5 tyyppiä. Mun on pakko päästää tää vielä jatkoon. Ja heitään myöskin tää tästä näin jatkoon. Okei. Tulkaa vielä kerran tästä näin seinän läpi. Mä karsin nytten 2 tyyppiä vaan pois. Koska meillä on nyt 7, niin mä haluan, että on niinku se joku 5 tyyppiä. 3-5 tyyppiä yleensä mä tykkään, että on tuossa finaalissa. Ja sitten te voitte päättää, kuka voittaa. Päästetään toi jatko. Toi on sen verran hieno, että päästetään, mutta toi leva unluko äijälle. Toi oli just tää toi, mitä mä sanoin, että skin jotain hirveä useasti nää, niin pienet plussat siitä, mutta ei ollut tarpeeksi hyvä tohon kohtaan. Pelottaa, että tapan jonkun tommosen tyypin. Mun on pakko päästää tää niinku. Okei, päästetään toikin vielä.
mä tykkään tosta noin. Toi itse Skinny kanssa on yksi näistä lemppäreistä. Pistetäänkö me vielä tää jatkoa? Jos silloin Teri Pikachu, niin olisi päässyt jatkoon. Ritis! Ritis on oikeasti voittanut kaikista eniten näitä muotinäytöksiä kaikista tyypeistä. Ritis on voittanut näitä vissiin 6 kappaletta tai jotain. Että silloin yleensä on sikahyviä näitä komboja. Mutta pistää tosiaankin tästä näin striimin nytten tuohon chattiin. Tää Straupooli, että mistä jengi tykkää kaikista eniten. Et voi äänestää 1-5, mistä tykkää kaikista eniten. Linkkaan sen myöskin tuohon chattiin. Nyt jos katsoo videona, niin ette pysty äänestämään. Mutta voitte kuitenkin kommentoida jonkun oman lempparisettarin. Ensimmäisenä meillä on tässä tää Darkki, mikä niinku rockstari muija, mikä nyt ikinä. Ihan hyvä settari. Toi backblingi tossa ei oo se kaikista luovin, mutta toi Pikachu tuo mulle mielestä ainakin noita plussapisteitä. Tykkään tosta noin. Tää Skinny kanssa ei ihan älyttömän usein näe. Tää kanssa on vähän tämmönen halvempi settari, koska starter packi Skinny, toi backblingi tulee niistä ilmaisista joulupalkinnoista tuli. Ja toi Pikachu, mä melko varma, että on tosta Battle Passista. Eli niinku tavallaan halvellakin pystyy löytämään oikeasti hienoja settareita. Ainakin mun mielestä hienoja settareita. Tää tässä näin. Mun mielestä varmaan kaikista fiksuin löytö näistä kaikista skineistä. Mä tykkään, vaikka niinku nimenomaan toi backbling ja Pikachu on vähän niinku tätä dark settiä molemmat, niin tykkään tästä sikana, koska ne niinku vaan sopii tohon skinin ihan sairaan hyviä, tuota skinia ei hirveä useasti nää. Wonder Skinny, yksi omista lemppariskineistä. Backbling menee erittäin hyvin. Mä sanoisin, että Pikachu ehkä olisi voinut pistää aavistuksen verran paremmaksi, koska toi pinkki, liila, ei mene täysin yhteen, mutta kuitenkin erittäin erittäin hyvä. Ja sitten tää skinni, joka mun mielestä on kanssa erittäin fiksu. Varmaan niinku tää ja toi on kaikista fiksuimmat kommot. Mä tykkään näistä molemmista oikeasti sairaan paljon. Mut joo, äänestäkää ihmeessä ja katsotaan kuka meille oikein voittaa. Viimeiseksi meille tuli toi tyyppi, tosta noin näette kuvan, joka kuoli tonne stormiin, kun toi stormi toista lähti tulemaan. Unlukot sille seuraavalle paikalle. Meille tuli toisiksi viimeiseksi tää Wonderskini, Akusto, NTI ja hyvä yri. Tohosta noin kolmanneksi viimeiseksi meille tuli tää, mikä mä ajattelin, että ehkä jopa olisi pystynyt voittamaan. Seuraavaksi tokalle sijalle meille tuli tää skini tästä näin, ja meidän voittaja on tää settari, mikä mun mielestä ainakin oli kaikista fiksuin settari, ja tälle myöskin toi 1000 V-buksia lähtee palkinnoksi, onneksi olkoon. Jos haluatte tosiaankin lisää näitä muotinäytöksiä, niin pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos haluatte kommentoida noita teidän omia lempparisettejä, mitä näin tästä näitte, niin pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, olisi ihan mielenkiintoista nähdä, mutta nytten toi kuitenkin oli toi voittaja 1000 V-buksia, toi liila settari tossa noin. GG, pistäkää ihmeessä tykkäystä, niin sanoin, jos et vielä pistänyt, heittäkää meistä supportkoodia kanssa ja näkyy ensi kerralla. Moikka! Toi Pikachu, jos olisi vähän eri, niin pääsis jatkoon. Inka, Unluko. Mikä tää siel? Backbling jo. Hei, tää ei oo kaikista rumin kombo nytte. Jesse, ollaan menty väärään tästä näin. Renegade. Pikachu menee tosi hyvin. Toi ite backblingi, niin mistä? No okei, päästään sen jatkoon tosta noin. Toi Pikachu oli niinku isot bonuspisteet siitä. Tää on aika kova. Tää on vissiin kaikki eri settaria, mutta sopii erittäin hyvin. Toikin jatkoo. En oo niin lemppari. Siis jos tiedätte miltä toi Pikachu kuulostaa, toi Squeaky Pikachu, niin ai ai. Akusto. Missä Akusto ei pärjää. Tää on sen oma backblingi. Miinuspisteet siitä, Matias. Ei ku ei muuten ollukkaan. Mä olin liian nopea tuomitsemaan. En ole varma, että olisinko päästänyt tota jatkoa. Ai, tän skinni on pukannut. Pianer 67, mä lisään sen nyt kavereihin tosta noin. Pianer 67. Voi vitsi, mä olisin varmaan kyllä päästänyt Matiaksen tosta ekasta rundista läpi. Mä en tiedä, että olisinko päästänyt vielä sitä seuraavasta, mutta... Ei, mitä toki on Matias? En mä tiedä, kuka se yksi oli? Osko äsken se voittaa. Sieldi backblingi ei lemppari. Sori kassu. Pukannu. Tää kyllä voi olla legit default, koska tulee jos on backblingiä. Päästetään toi tosta nyt vielä tähän kohtaan. Pistää jatkoa. Toi on itse asiassa ihan semifiksu settari. Ei paha. Ei oo backblingiä. Miinukset sieltä. Oho, sorry. Jorge. Pistää toikin nyt vielä jatkoa. Mitenkin mulla bugaa, feels bad. Ei niin lemppari. Tää on ihan siisti.
No se on ollut vähän eri pikakseni, niin ehkä olisi päästy ekasta rundista. Tää meni aika kovasti. Ja eihän tää soittu oma pikakse, vai onko? Toi saattaa muuten olla sen settärin toi pikakse, mutta päästään tästä ekasta vielä. Ei niin lemppari, tää skinin kanssa on kauheen näköinen. Iso ja heittävä, ulos sieltä eestä. Pikaksi saisi olla vähän eri, mutta se oli semi luova. Tää ei ollut yhtä luova. Ei niin, älyttömän hieno. Tää Famashan on aika kova tossa. No, ei oo se oma settari, mutta eikö se tuu siitä samasta päkistä, joka niinku pystyy ostamaan? Vai muistanko ihan väärin? Ehkä muistan väärin. Meillä on 11 tyyppiä. Okei, puolet näistä pitää karsia aika lailla. Tää on kova. Kaikki eri settejä mun mielestä ja aika kova. Mä oon nähnyt ton settarin aikaisemminkin eri pikaksella. Päästään nyt vielä toista noin jatkoon. Tää oli vähän rajoilla edelliselläkin kerralla, niin nyt tie loppuu. Ei niin älyttömän hyvä. Siis eikö tää pikaksi oo tosta noin? Ei? No se meni ainakin sitten ihan sairaan hyvin. Että ei siinä. Mä en tykkää tästä niin paljon, mutta tää on niinku luova. Pistetään jatkoon. Toi on aika rajoilla. Pikaksi olisi jos eri, niin olisi päässyt varmaan. Ei niin lemppari. Toi on niin ritis sun luko. Toi on toi oli niinku kun se skinny. Ja sitten toi niinku mintipikaksi tosta noin. Se niinku on vähän niinku sama sarja, ei täysin sama sarja. Että niinku ollaan haettu sitä niinku komboa siitä, mutta ei ollut ihan niin hieno ja ei ihan niin fiksu. Ensimmäisenä meillä on tää Cuddle Team Leader, joka oli vähän rajoilla, että pääskö mä tää niinku edes tonne jatkoon, mutta koska en oo nähnyt tää skinia aikaisemmin ja kuitenkin niinku suhteellisen hyvä. Tää setti kaikki menee tosi hyvin yhteen. Tää on kaikista luovin, koska tää niinku on aika helppo kombo tehdä, mutta niinku menee kaikki hyvin ja tälle ei mitään niinku hirveästi kuitenkaan negatiivista. Jos näkis tästä nää pikakset, niin olisi hyvä, mutta Skull Trooperin toi jutska Gold Trooperilla ei maailman luovin, mutta kuitenkin menee erittäin hyvin. Tää pikaksekin oli ihan ok. Tää nyt ei sitä näytä. Näyttäkää pikakset! Jonnet. Skinny itessään ja toi shieldi, tai toi backbling menee erittäin hyvin. Tossa noin toi pikaksi, jos haluat nähdä. Tässä niinku kaikki menee oikeasti hyvin settiin. Tästä mä tykkään oikeasti. Tää on ehkä mulle oma lemppari näistä kaikista. Ja tää, jos nyt tykkää tämmöisistä pinkeistä skineistä, niin tykkää varmaan tästä, mutta kaikki menee erittäin hyvin niinku yhteen. Et ollaan niinku pistetty niinku sinänsä ihan ok komba. Mutta no, pinkki toi väri niinku näillä, jos se kaikessa lemppari kuitenkaan itselle. Viimeiseksi meillä tuli tää. Tää ei oo sinänsä yllätys. Kolme tyyppiä äänesti tätä. Mä veikkaan, että Happypaw ite äänesti tätä. Eli ei ollu mikään yleisön suosikki. Tää tuli tokavikaks. Miten? Siis mä ajattelin, että toi olisi varmaan voinut voittaa tosta. Haloo. Kolmanneksi kolmonen. Jos olisi ollut eri pikaksi, niin tässä olisi ollut enemmän potentiaalia varmaan. NT kuitenkin. Tää oli itse asiassa aika tiukka. Näillä ei ollut montaa pistettä tuossa välissä, mutta Unluko äijä, Noppa ja meidän voittaja. Ihan niin hyvällä osalla äänistä. 36% kaikista äänistä meni tälle äijälle. Tää, niinku sanotte, ei ole se kaikista vaikein kombo tehdä, koska just tää niinku hohtaa toi skinni, hohtaa pikakse, hohtaa toi backblingi, mutta kaikki sopii erittäin hyvin yhteen, hengellisessä kanssa niinku hyvä. Ei siinä. Onneksi olkoon voittajalle.